Pitääkö noita ihan kaikkia merkkejä noudattaa? Kyllä, ehdottomasti. Ai jaha, no selvä sitten. Hei. Hetkinen vaan. Hyvänen aika. Mitä nyt? Minä menen vähän noudattaa merkkiä vaan. Merkki? No, mitä se nyt koelta? Voi hyvät... Puupää! Heti takaisin! Se mikään puupää, kusipää se on. Mitä? Joo, anteeksi, mä en ehtinyt millään nopeampaa, mutta piti merkkiä noudattaa. Ei sieltä paljon tullut, mutta ei kai sillä merkitystä ole.